No niin, hyvää iltaa kaikille. Teille ihanille, ketkä ootte siellä jo odottelemassa. Ainakin Nightbotti päivystää yötä päivää, jos ei kukaan muu. Mie tässä hetken hölöttelen, mie testaan tässä äänet. Nyt saattaa kuulua pientä kahinaa, älkää siis ihmetelkö. Noin tuntuisi ainakin olevan kunnossa. Jos teillä asiasta on eriäviä mielipiteitä, niin älkää epäröikö ilmoittaa niistä. Noin, ja tosiaan peli lähenee uhkaavasti loppuaan. Tää olisi nyt tarkoitus mennä huomenissa läpi. Mie en tiedä, että Resident Evil Zero. Tässä ei pitäisi kauhean paljon enää olla jäljellä. Billy Hall. Siitä on nyt viikko, kun tätä on viimeksi pelattu suoraan sanottuna. Mie en tarkkaan nyt edes muista, mitäköhän me ollaan tässä touhultu, niin meidän piti sinne maan alle vissiin jonnekin mennä. Joo, siellä maan alla oli se semmonen ihme, niitä elukoita. Elukoita oli. Ja sit meillä oli näitä tämmösiä, ja sit on joku tämmönen, mutta tässä oli vissiin joku numerosarja. Niin mietin, että mulla on varmaan tässä on kyllä nyt sit niin paljon näitä. Okei. Joo. Tässä ei missään oo Aha! No sehän löytyy helposti. 385. 385. 385. Et mietin tos, kun tosiaan kahlasin viimeksi niitä faileja, että ei löytynyt missään mitään numeroita. Siellä on jotain sisällä. Handgun parts. Oh, me osataisi päivittää käsiase. Nice. Nice, jota ei on nytten kun Rebekalla mukana. Noin. Tää on hyvä näin. Olet ansainnut trofin costume du bastem. Tämä kannatti. Sori fellu, ei nyt ollut 007. Mä olisin nimittäin varmaan sitä kokeillu seuraavaksi. Mutta pystyykö mie nyt heittää tähän huoneeseen noita tavaroita? Sitten mie totesin, että me tarvitaan kohta noita inkripponeet lisää, kun niitä on nyt uhkaavasti noin vähän. Pöösamppa. Et valitettavasti et onnistunut nyt minua pelästyttää. Ja tosiaan minä olen vissiin vähän kipeäksi tulos. Mulla on kurkku vähän karhea ja sen takia ääni saattaa kuulostaa nyt vähän siltä, kun oltaisiin viikko viskiä juotu. Että ei ole viskiä juotu, että on tosiaan ollut aika rankka työviikko tässä, että olen vähän naatti. Täällä on tämmösiä itemeitä. Mä nyt mietin, että tää on nyt toinen kerros. Kun mä mietin, joo, täällä on nyt tää toinen pistooli ja sitten täällä on kaikkea kivaa.
Aami on tonne jättänyt muuten inkripponit, pitäisikö ne käydä hakemassa? No, ei nyt välttämättä ole nyt just tarve, mutta täytyy käydä jossain kohtaa. Minä pelaan Record Define Editionia. Kuulostaa jännältä, minkäslainen se fellu on. Ja nyt me yritän muistella, minne meidän piti mennä. Me olen nyt anteeksi, me olen nyt nimittäin oikeasti ihan pihalla, että me olen tässä hetki sitten me olen hetki sitten tosi töistä tullut, niin me olen nyt vähän. Tuolla on se yksi herpi. Tonne meillä ei ole vissiin mitään. Joo, tänne siis meidän pitää mennä, kun täällä on toi. Mitä me on tonne jättänyt? Inkripponeet. Joo, lumiukko. Lumiukko, lumiakka ihan. Kuinka sen haluaa ajatella. Xbox Onein eksklusiivinen peli. Vähän kuin Ratchet & Clank. Sound very interesting. Joo, eli ei ku. Ei me tonne oltu menossa, kun me oltiin menossa tonne. Ja tosiaan pahoittelen tää minun jäätäminen, että mulla on tällä viikolla 6-päiväinen työviikko ja kun mulla on noi työkuviot vähän vaihtunut tosta keväästä, niin kevästä vähän astetta rankemmaksi, niin se vähän nyt vaikuttaa. Mutta toivottavasti minä nyt lämpenen tästä pian ala muistelee, mitä täällä pitää tehdä. Täällä olisi hirveästi herpejä. No, kylläpäs nämä kuvakulmat vaihtuu tälleen hönösti. Mutta mitäpä ihmisten perjantaihin? Ehkä viikon paras päivä. Mitä teille kuuluu? Et minulle kuuluu ihan hyvää, että ainoa tosiaan, että tämä mun ääni on nyt vähän tämmönen. Six souls imprisoned with the chains of death. Rekindle the flames of life from sprints of the week. Okei. Eli nyt tossa oli meille vissiin vinkki tähän pusleen. Sampalle kuuluu hyvää. Koittaa touipua eilisestä Suomen korisvoitosta. Lähitkö ihan torille? Torille juhlistamaan voittoa. I am the king of all I survive. No creatures can escape my grasp. Okei. Tässä on sit niinku käärme, mitä siinä lukee. I creep up on my victims in legless silence and conquer even mightiest of kings with my poison. En mennyt torille, mutta nukuin huonosti sen jälkeen. Ai ai ai. I stand tall on the earth, my horns proudly displayed. Okei. Okay. I chance freely to the Ja minä pahoittelen tässä kohtaa tätä minun aivan kaameeta lausumista. Tää on nyt jotenkin tämmönen kryptinen tää pusle. Okei, okay, joo. Eli tälle pitää nyt löytyä jonkinlainen järjestys. Eli mistä? Okei. Heikoin lenkki pitää saada liekkeihin. Kukakohan näistä nyt on heikoin lenkki? Tää sanoo, että tää tiikeri niinku tappaa kaikki. Ja
oliks tää susi vai he, susi, että hänet hoitelee toi, ei kun hän hoitaa ton, kellä on sarvet. Ja sit toi käärme hoitelee suurimmankin. Katotaas. Ja jos se on liekki, niin kokeillaan. Okei. Ei tapahtunut niinku mitään. Onkohan tässä nyt joku järjestys vai pitääks nämä kaikki vaan niinku sytytellä? Nyt mä luulen, että saa antaa vinkkiä, muuten myös saatetaan olla tässä ehkä tunti tai pari, mikä ei ole ollenkaan hyvä. Tässä pohdin. No mie laitoin nyt tohon kotkaan ekana. No kokeillaan laittaa sit vaikka tähän. Mietin, että onko näillä niinku joku järjestys sitten. Mie mietin, noi tulet varmaan sit sammuu, jos mie teen väärin tai jotain. Vois olettaa. Okei, hornet. Nyt mulla on joku kumma vanha ajatus, kun hetkinen, sitten, joo. Weak. Joku kumma vanha ajatus, kun mie muista, onkohan jossain ensimmäisessä ressasvissi on niinku toi startti on niinku toi valikko, niin mie rämppään täällä ihan väärin nappuloi. Joo, ei ollut oikein, niin mie aavistinkin, että lä. Ja da. Legal spray. Joo. Näissä se nyt piilee. Meniköhän nää nyt väärinpäin? Ei. Mikä näistä on nyt sit heikoin, että jos se heikoimmasta pitää aloittaa? Strombray. Hetkinen. The Strombray weapon, the jaw of the jungle. Pitäis tässä nyt ajatella jotenkin järkevästi, eli lintu syö käärmeen. Da. Et nyt saa antaa vinkki. The Strombray, ei, näissä kaikissa lukee sama.
Näissä kaikissa lukee sama. Eikö luekki? Joo. Tää on ihan tyhmää. No tästä mä en näe yhtään mitä tossa lukee. Nyt saa antaa vinkkiä. Muuten me ollaan tässä niinku tunti tai pari. Yritän silmäillä, ei tässä ole niinku mitään numeroakaan. Tässä nimittäin menee ikuisuus, jos näitä alkaa niinku yksi kerrallaan vääntää. Ootas. Jepä nyt laitan jonkun tämmösen niinku kaljaa. Mulla on itse asiassa kahvia tossa. Kahvia on kyllä tossa. Tossa, että ehkä sit tota vähän myöhemmin tota, tai no siis kun minähän tota olut, mitä ainoa olut mikä minä juon, niin tota siinä saa olla prosentteja korkeintaan 2,7, että jonkun mielestä se nyt ei ole kaljaa ensinkään, niin. Minä yritän tässä nyt ajatella jotain tämmöistä järkevää järjestystä. Samppa toteaa, että kalja on paha. Tää on muuten minusta hönö, kun tota no liekit vois niinku sammua tyyli jo siinä kohtaa, kun menee se ekan kerran niinku väärin. Tää helpottaa sitä puslea aivan huomattavasti. Tässä nyt varmaan taas näkee sen, että kun minun englannin taito ei oo, joo, englannin taito ei oo maailman vahvin, niin tässä on nyt joku järjestys. Kokeillaas näin. Mä nyt tos vissiin yritti jotain vinkkejä antaa, mut mie nyt en ymmärtänyt niitä. Runous on aika vaikeeta. Samppa siellä toteaa, että hänellä on Pepsi Max -riippumuus. Ai, toi riippuvuus niin kuin sanana on aika vahva. Mutta kyllä itse täytyy sanoa, että tota, en voisi elää ilman kahvia, että kai sekin nyt eräänlainen riippuvuus sitten olisi. Ei. Me ollaan nyt oltu tässä vartti, mie kokeilen nyt vielä. Mietitääs. Mie kokeilen nyt vielä kerran tälleen järkeellä ja sit varmaan mie turvaudun Googlen apuun. Et niinku itsellä tota, ehkä mielenkiintoa riittäisi tässä kokeilla erilaisia yhdistelmiä, mutta suoraan sanoen mie koen, että se ei ehkä nyt teitä katsojia palvele se, että mie pyörin tässä nyt tunnin sytytellen erilaisia valoja. Ehkä tää sit jollain säkällä menee kohta oikein. Et tässä näkee sen, että kun ei oo englannin taito vahva, että kyllä tää varmaan tässä rämpätessä menis sitten lopulta oikein, mutta se, että kuinka kauan siihen menee aikaa, niin se on sitten eri asia. Mut saa järkeillä siellä, jos tota ei. Ei ollut oikein.
Google riennä avukseni. Hetki pieni. Mie harvoin tämmösissä käytän spoileja, mutta mie nyt luulen, että tää on näin parempi. Muuten me ollaan täällä oikeasti tuntitolkulla. Kaipa tää nyt jossain mahdollisesti noista teksteistä kerrottais, mutta voi olla, että mie en oo ehkä löytänyt sitä oikeaa failia. Ja sitten kun minä en ole oikeassa kohtaa. Pepsi Max Ginger se olla pitää. Onko se hyvää? Kyllä tässä täytyy sanoa, että nykypäivänä näiden puzzle-pelien pelaaminen on kyllä helppoa, että helppoa, kun on tommonen kaikkien ulottuvilla oleva suuri tiedonlähde, johon vaan kirjoittaa hakusanaksi. Oliks meillä vielä Eagle? Joo. Nonni. Kiitos Google. Ja myönnän teille nyt vaillinaisuuteni. Jäiks? Täällä on kaksi ovea. Kumpaas mennään ensin? Mä en tiedä yhtään minne nää vie. I'll go alone. Okay. Nyt mie teen tämmösen ratkaisun. Pilli lähtee yksinään tänne nyt räiskiin. Toi surina on epäilyttävä. No niin. Tää oli nyt kolmas. Nyt me päästään eteenpäin. Aiku kiva. Mitäköhän tuolla toisessa huoneessa on? Meillä on nyt periaatteessa kaikki tavarat, mitä me tarvitaan. Ootappa vielä hetki, mä käyn täällä. Tää nimittäin näyttää sen verran nimittäin epäilyttävältä, että on ehkä parempi mennä yksin. Noni. Lähettehän työliikkeelle. No? Nousettes työ. Toinen teistä nousee ihan. No, ei sitten, älkää nousko. Oi, siitä löytyy inkripponeita, ne me poimimme mukaan. Manage and Trainees Diary. Mun täytyy itse sanoa, muuten tuli tosta inkivääristä mieleen, että olen joskus inkivääri olutta ostanut ja täytyy todeta, että ei ollut minun juttu. Katotaas, tää on varmaan joku vanha, kun täällä puhutaan Markuksesta. Että Markushan on ollut kuopassa jo, tai no ei se koskaan kuoppaan joutunut, loju lillu viemäreissä 10 vuotta. Ja hänellä on ollut mielenkiintoinen suhde noihin iilimatoihin.
Oh, mielenkiintoista. Kinkerolut on limpparia, ihan hyvää. Mutta mun täytyy sanoa, että mien tosta esimerkiksi, kun on tää Dr. Pepper. Dr. Pepper, niin se on vissiin just jotain kirsikkaa ja oisko just inkivääriä tai jotain semmoista, niin siitäkään mien tykkää, mien voi sietää, mien itse muutenkaan mien tykkää kirsikoista, just ne on jotenkin niinku niin, bleh. Ei oo mun maku valitettavasti. Joo, ei olisi kannattanut Dennis mennä kokeilemaan, miltä hiilimadot tuntuu, siitä tulee kipeäksi. Moans, eikö se ole niinku jotain mölinää? Let's sleep in dogs. No way. That poor bastard. Scratching and scratching makes me itch just watching him. Aiku kiva. Must maybe go if can put hoe. Dennis gone, I go. Hungry. Help, mom. No, senhän tietää sitten mitä tolle kaverille tapahtuu. Ei sentään niin kuin siinä yhdessä failissa, niin yhdessä failissa puhuttiin, kuinka hän totesi, että oi oi oi, nämä mukaan. Can't carry any more items. Haista tää. Nyt meinas tulla ruma sana. Tää. Mutta ei toi pillinoilla mitään muutenkaan tee, koska No. Let's regroup. Okay. Tuu tänne. Käyväs hakees ne. Otetaan noin mukaan, mie nimittäin veikkaan, että meillä ei ole nyt tänne enää mitään tarvetta tulla. Käyvää hakees ne laatat ja jatketaan eteenpäin. Mie joskus muuten tulin vielä noista iilimadoista mieleen, kun fellu ei ainakaan. You can't be serious. Jaha. Eiks mä pysty komppaamaan Ootas. Tehäs nyt tälleen hassusti. Mie jätän tän tähän. Ja mie otan ton punaisen ja sit jos mie pystyisin komppaamaan sen tohon silleen muuden box. Mut näit vihreitähän oli tuolla matkan varrella, että otetaan ainakin tää punainen mukaan, jos ei muuta. Noin, nyt me saatiin ne molemmat mukaan, jess! Noniin, pilli häivytää täältä. Noin. Kun mä en yhtään tiennyt, että kuinka pitkä tää alhaan on, että ois voinut tuot puzzleja voinut sit vaikka vääntää vielä, mutta Vähän nyt oijotti. Sitten Tässä mie nyt kurkkaan. Tuolla oli muuten vielä inkripponeet. Käyvää ne hakemassa, koska mie vähän luulen, että myö tänne varmaan enää tulla, niin käyvää samalla retkellä. Hetkinen. Nyt me mentiin väärään osoitteeseen. No, ei se mitään. Mä rupesin muistamaan, että tuolla oli nimittäin hämähäkkejä. Ei viittis nyt alkaa räiskimään mitään hämähäkkejä, vaikka meillä noita pistoolinpanoksia on ihan kivasti.
Täällä ne inkripponit oli. Vai olutta? Mitäs muuten mietiskelin tässä noita, että nyt on hirveästi vissiin tulossa pelejä uusia, ja itsekin tässä mietin nyt näitä suhtuoreita julkaisuja, että voisiko kelle antaa mitään vinkkejä ja ajatuksia. Itse mietiskelin muuten tota Sonic Maniaa, että onko sitä joku pelaillut. Et itse olen nähnyt pienen pätkän ja mietin, että olisi hyvän tuntuisen oloinen peli. Tule nyt. Sitä kuuluu tämmösiä outoja ääniä. Tykkää yhtään nyt näistä äänistä. Tää on nyt muuten vähän jännä. PES Project Cars 2 Assassin's Creed Originen Battlefront. Joo, sieltä Snappa niistä vissiin maininnut muuten aiemminkin, muistan oikein hyvin. Mie mietin muuten tota Project Carsia, että se voisi olla hauskaa, että kun itse nyt minusta mulle tulee vähän semmoinen deja vu-viilis, että kun kattelin silloin noitten E3:n aikaan, kun siinä pystyy ilmeisesti itse tuunaamaan tämmösen kuplavolkkarin. Ja täytyy sanoa, että minä olen kuplavolkkarin niin suuri ystävä. Ja missä tossa on toinen laatta? Otetaan se mukaan. Nyt Pilillä on 2 laattaa ja Rebekalla on 1 laatta. Ja Rebekalla on hirveästi helaa. Jätetään nyt yksi tänne ainakin. Se on Need for Speed. Hyvä, kun korjasit. Kiitos. Miehän puhun täällä nyt ihan mitä sattuu. Itteekin nimittäin tuo Assassin's Creed itse asiassa aavistuksen kiinnostaa. Mie mietin, että siis mulla ei ole mitään. Mie on täysin koskematon kyseisen pelisarjan kanssa. Mie en ole itse asiassa, satunnaisia juttuja olen siitä nähnyt. Ostin alennuksesta tonne Assassin's Creed 2 Wii Ulle ja mietin, että täytyy jossain kohtaa se korkata, ja mietin, että jos vaikka miettis julkkari julkaisua konsoli Finjalle, niin toi Assassin's Creed voisi olla ehkä ihan hyvä. Laitetaan korvan taakse. Mutta nytten tonne. Dö. Mietin tässä, että minne meidän pitää mennä. Minun vähän suoraan sanottuna hirvittää, mikä toi on? Mikä tää on? Onkohan... No. Olko siinä nyt mitä on? Et mie mietin, että mitä tässä nyt tulee, kun tosiaan pelaan tätä... Hitsi, kun säikähdin. Pelaan tätä ekaa kertaa, niin ei mitään tietoa tulevasta, ja tosiaan kun tässä ei näitä arkkuja ole, että noi kaikki mun kamat on niinku tuolla, itse tää kolisee tolleen epäilyttävästi, että mä en nyt täällä mie kävin, täällä ei ollut, täällä oli nää, menee nää taulut tonne noin. No niin, tulehan Rebekka tänne. Nyrtsi, siä ehdit ennen samppaa. Ehdit ennen samppaa. Mitä meidän ihana lyrtsi? Mitä kuuluu? Aha, sinä olet liian kaukana. Tule nyt.
Kiitos. Tulit siihen lähelle, että minä voin antaa tämän sinulle. Nyt tämä Samppa on tämä meidän lurkinpaljastaja noin yleensä, että nyt taas Lyrtsi ehtii ensin. Itse asiassa minä voinkin sinut, Lyrtsi, kysyä, kun sinä olet noita assassineja pelannut, että minkälaisia pelejä ne on, kun minä tässä nyt vähän niin kuin melkein lupasin, että jos konsolille tulisi toi uusin tuleva assassini julkkari esityksenä, tai siis julkaisupäivänä, striimattaisi sitä. Ja mitä sä oot mieltä? Jahas, mitä nyt tapahtui? Joku kolahti. Okei. Ovi aukes. Mut meniks toi toinen lukkoon? Trophy, training facility complete. Trophy napsahti sieltä. Mie vaan nimittäin mietin, että mulla jäi tonne nyt... Ei mennyt lukkoon, jes mä voin palata. Nimittäin kun mie en oikeesti tiedä mitä täällä tulee. Mie nimittäin veikkaan, että tuot varmaan kohta tulee jostain kohtaa vähintään joku kerrostalon kokoin mörkö, niin mulla on kaikki hyvät aseet nyt tuolla aulan lattialla. Niin mie kyllä menen hakemaan ne mukaan ja vähän helaakin. Lyrtsi, mitäpä tässä? Syön lakua niin, että hampaat on Wow! Hetkinen. Aha! Mie tulinkin tänne. Hitsi, kun tää peli säikyttelee. Niin tää oli tää ihme zombikäytävä silloin aiemmin. No miehän meni ihan väärään suuntaan. Voi pois tieltä. Tule nyt mun perässä. Ootas nyt täytyy katsotaas onks täälläkin nyt hirveä kasa jotain vitsin millimölliäisi. No, tää huone on turvallinen. Nyt meni tos nyt muutama viesti ohi. Jaa, meinasin ainakin itse pilata sitä julkkarina, joten mua ei henkkohta striimit kiinnosta sen suhteen spoilauksen takia. No se on ihan totta. Se on ihan totta, että jos sen haluaa itse pelata niin kuin alusta loppuun, niin silloin varmasti tulee välttelemään spoilereita. Tuossa on niin krippo, niin otetaan ne matkaan. Joo, Peik näyttää kyllä kiinnostavalta hahmolta, toteaa siellä Samppa. Meniköhän kajarit just rikki tuosta huudosta? Anteeksi. Ja... Au. Mä oon kyllä kauhea korvien rikkoja, kun mie täällä huuan ja kiljun. Joo, kaikki lääkärilaskut vaan tonne konsolifiniin. Osoite löytyy tosta alta. Kaikki vaatteet voitte lähettää sinne. Mut sit mie kyllä pahoin pelkään, että mie en oo sit täällä enää kohta kiljumassa, jos niitä tulee liikaa sinne. Bake on pitkä, tumma ja komea egyptiläinen. Totta kai se silloin näyttää hyvältä. Ja ääni on aina plussaa. Tarkoitatko nyt Bakein ääntä vai jotain muuta ääntä? Ootas niin aseita mie tulin täältä hakemaan. Mie voisin poimia tosta nyt ne inkripponit ja kompata ne. Meillä on nyt hirveästi inkripponeita, onneksi. Minun alkoi jo tosi hirvittää, että mitäköhän nyt tästä perjantain ja lauantain striimistä tulee, kun mut loppuu inkripponit. Tiedätkö ulkomuistista, kuka ääni näyttelee Bakein, kyselee Fellulta Samppa.
kauppa. Joo, ja... Tää on nyt kyllä paha. Mitä mi otan täältä mukaani? Mitäs kaikkea kivaa mulla on nyt tässä huoneessa? Mulla on tää, ei kun toi hunttini on tuolla. Magnumi löytyy. Tää löytyy. Kun tää on kyllä, tää, siis minusta tää on ihan kiva ominaisuus tää, että he jätät tavarat lattialle. Mutta tää tuo kyllä nyt semmoista niinku ekstra vaikeutta ihan sen takia, että sä et voi jättää niitä periaatteessa ihan minne tahansa. Mie nimittäin nyt mietin, että jos mie tarvin tätä, me ei olla käytetty sitä nyt pitkään aikaan, niin mie veikkaan, että tää on pakko ottaa mukaan. Mut tää vie kaksi paikkaa. Raivostuttavaa. Ja sitten tää pillyn haulikko vie jo kaksi paikkaa. Mie teen nyt näin. Pilly ottaa nyt tämän. Felli nyt lunttas, että Abubakar Salim. Mies musta kuin yö. Sama juttu kuin Kratoksen äänellä siis. Täytyy sanoa, että ei ole mulle tuttu. Täytyy googlata varmaan lähetyksen jälkeen. No Sampalle on tuttu. Jotenkin aattelinkin, että jotenkin tuttu ääni. Nolan North. Paitsi, että mä kyllä haluisin nää Magnuminkin panokset mukaan. Saanks mä ne? No en. Mie jätän nyt tän kyllä tänne. Mie lähden nyt nimittäin hakee sen hetkinen. Missä se granaatin heitin oli? Tuolla. Joo. Se oikea väärä ovi. Nyt mie ihan muistaa sen oikean väärän oven, kun... Jostakin on mielenkiintoisia muuten nuo ääninäyttelijät noin yleensäkin, että... Et esimerkiksi mulle tässä kerrottiin, kuinka toi... No... Paitsi että... Rebekka ottaa kunnon pyssyn ja miepäs otan, no kummat sieltä nyt sit tulee. Can't carry anymore items. No, ota sä sit ne paukut. Kiitos. Noin, eiköhän me näillä pärjätä. Tullaan sit takaisin. Ja sitten tänne, koska ilmeisesti tuolta ovesta ei enää pääse sinne niin sanottuun tähtitorniin tai mikä se nyt ikinä lienikään. Ja papadapada. Joo. Joo, että toi tuli niinku kerrosta alemmaksi toi tähtitorni. Tuolta myö tultiin. Eikö tämä Kratos ollut näistä... Mistäs peleistä se nyt oli tuttu, kun mie en nyt saa päähäni?
ladataan tässä kohta. En osoita sinua pillimiä, vaan lataan aseen. Joo, God of War. Sitäkään mie en oo pelannut. Ihan hirveesti pelejä, mitä pitäisi pelata. Mietin, että se uusin kodi... Hetkinen. Mikä täällä juoksee? Aa! Ei juokse vaan lentää, juokse siäsentää. Mitä täällä on? Piip! Aha. Haulikompanoksia. Aha. Jahas. Ja halu ne panokset. Lentävä hiiri eli lepakko. Juurikin se. Jaha. Tää on tämmönen tehtävä, että pitää toinen jättää. Jahas. Kumpikohan nyt sit jää? Mie luulen, että me voitais nyt pilli jättää. Pilli nimittäin tota... No. Sii olet tarpeeksi väkevä, nyt seisoo sen päällä. Oho. I'll go. Yeah. Niin, että voisit sä nyt seisoo sen päällä. Onpas tämä nyt hassu. Lepakot on kyllä jänniä otuksia, täytyy sanoa. Tämmönen kappeli. Aistin täällä jotakin outoa. Oo, oh, tuolla on toi tommonen brrrr, nuoli. Se varmaan meinaa muuten, että tuolla huuksokilla pääsee ylös. Täytyy käydä se. No se jäi pillille, pitää vitsi käydä se pilliltä hakemassa. Katsotaan seka mitä täällä on. Jahas. Ihana musiikki. Mun täytyy todeta, että mie olen nyt vähän tätä musiikkia kaivannu. Olen tulossa Jyväskylään lauantaina 9.1. Fellu siinä kyselee Lyrtsiltä, että olisiko mahkuja tavata. Voi kun miekin voisin tulla silloin Jyväskylään. Minä ainakin halusin sinut, Fellu, nähdä ja Lyrtsikin haluaisin tavata. Ja sitten tietysti minä haluaisin Sampankin joskus tavata, että... Mie muistelen, että tästä on kyllä kauhean kauan aikaa, kun meillä on joskus ollut jotain miittipuheita, mutta ne on nyt hautautunut. Haastavaa se, että kun ihmiset asuu niin eri puolilla Suomea ja meillä kaikilla kun omat velvollisuudet ja muut. Ootas. Kyllä mie niinku mulla on vähän semmonen tyyli, että kumminkin kun juttelee ihmisten kanssa, niin on sit mukava joskus tavata livenäkin, että mut tietenkään sitten, että jos ei niinku toinen osapuoli välttämättä halua, niin mut mie on vähän semmonen ihminen, että olisi kiva niinku tavallaan nähdä sitten kas niinku ihan livenäkin. Mutta aina se ei ole mahdollista. Aina se ei ole mahdollista, että kyllä mie haikailen ja toivon, että me joskus saatais konsolifinille semmoinen miitti aikaan, että voitais pelata vaikka pelejä. Että joku tämmönen pelitapahtuma juttu voisi olla ihan kiva.
Et kohta tästähän... Tai no... En muista. Puhuko jo joskus jotain, että tämmönen joku kohtauspaikka konsolifin? En tiiä. Jollain sitä kaikenlaisissa yhteisöissä on mukava tavata tota... Tosiaan kun kävin Assemblyllä, niin tota, tapasin paljon. Paljon siellä ihmisiä, joidenka oli jutellut ja seuraillut heidän pelaamistaan ja kaikkea tämmösiä niin kuin on melkein vuoden ajan. Jaha. Okei. Ai että olet ihana. Etkä muuten oo kauhean pieni. Autoseivi ainakin tuli. Jahas. Ihan kiva, mulla ei oo muuten yhtään helaa. Jaha. Aa! Irti! Irti! Irti, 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 irti! Au! Miten tommosta otusta ammutaan? Tää on ihan kauheet. Irti, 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 irti! Ei ole varmaan joku jolla dunkerilla tai... No! Kuvakulma! Ohi! Ei! Irti, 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 irti! Irti, irti! Päästä minut irti! No. Oh no! Caution. Caution, ei vielä mitään hätää. Olishan se varmaan kivaa. Voisin myös heittää ylävitoset Eltsin kanssa. Joo, en lunttaa nyt Googlesta mitään, voi jo... Come over here. Kiitos. Olet ruma. Otus. Minun mieleen voisi... Die Devil Bird. Trofi napsahti sieltä. No, ei ollut vaikea, mut vietävä meni siis niinku oikeesti. 9 kutioista puolet pitkin kappelin seiniä, kyllä, kyllä, kyllä. Ei se ole vaikea, jos siihen osuu. Aiku kiva. Toi on muuten kiva ominaisuus toi, että kun tossa nyt pienessä paniikissa painelet nappeja ja vielä väärin ja sit tyyli siihen kaverin, kuka on tuolla ulkopuolella. Ootas näin, nyt mahun mun kyytiin, joo. Käytetään toi herpia. Tää tosta tolle. En nyt tiedä sitten, että olisiko tää Billillä ollut fiksumpi mennä, kun tota... No... Kun tosiaan tota... Mie muistan, mistä mie nyt luin näitä kuvauksia, että... Että näillä hahmoilla on eroja. Fyysisissä... Oho, no juu, mie näin sen jo kartasta, että sinne pääsee sillä vitsin vehkeellä. Että näillä on fyysisiä eroavaisuuksia, että tota, Rebecca on heikompi, eli se kestää vähemmän noitten möllien damakee. Ja sitten taas Billi, niin se ei osaa komppailla noit herpejä, koska Billi on toi, ei, Rebecca on medikki, medikki osaa vaan komppailla herpejä. Mut nyt tääkin on vissiin nyt soolotehtävä, kun tota, sillä Huksokilla ei pääse kuin yksi. Jää sä nyt tänne venailee, paitsi että... Okei.
Nyt tuli hömppäolo. Ei olisi tarttenut pillyä jättää tonne seisomaan näköjään. Riitti, kun se vaan paino sitä. No, ei se mitään, ei se mitään. Mennään ylös. Tämä on epäilyttävä paikka. Kivasti lyö salamat, mutta ei niinku vettä saada yhtään missä mi olen. Jossain jännäs paikassa. Nyt olisi ollut ehkä viisasta tallentaa. Tallentaa, jos täältä tulee nyt jotain vitsin kivoja mörköjä. Mikä tossa on? Aa, hissi! Missäköhän täällä on hissi? No, sinne syttyi valo. Sinne syttyi valo. Ja, no, tää nyt on taas sarjassa. Ai, ja can't carry. No, niinpä niin. Tänne täytyy tuolla Rebekalla tulla, että... Ja ovi on auki. Missä tää ovi muuten on? Ah, no jossain tämmöisessä mestassa. Hei. Täällä on muuten ihan hirveästi noita herpejä. Missä mi olen? Mi olen täällä. Aiku kiva. This way. Okay. Nyt tästä täytyy miettiä, mihinköhän toi menee. Eli mä en tartte nyt tätä enää. Toi oli ainoastaan vissiin toi. Aiku jännä. Joo, herpien määrästä päätellen kasvihuoneeseen käy tie. Käydään tuolla siellä NS-turvahuoneessa. Mie käyn heittää sinne nyt vähän kamaa ja tallennan. Tässä on nyt tunti pelailtu iloisesti, niin pidetään varmaan ehkä pieni breikki. Pieni breikki. No, tämmiä jätän ainakin. Mä luulen, että mä jätän nääkin. Mie nyt varmaan en tarvi näitä. Ja... You stay here. Okei. Okay. Venää siellä, niin mie käyn poimimassa ne herpit ja toivotaan, että mä en kuole matkalla. No. Mie käyn poimimassa ne herpit. En nyt sit tiedä, että oliks toi mölli nyt niin vaikea, että sen takia tossa oli paljon herpejä, että mitä ei vaan honannu. Vai mikä tässä oli ajatus? Tai sitten tässä on hetken päästä tulossa jotain todella hurjaa. En halua toista vihreätä. Haluan tämän punaisen tästä. Ja teen sen jo näin, niin ei tarvi mennä erikseen valikko. Tää on kyllä minusta tosi näppärä ominaisuus, tää tämmönen, että pystyy tosta suoraan keräämään. Että tätä systeemiä toivon, että jos nää nyt keksii näitä ressoja jatkossa, niin tervetullut ominaisuus muihinkin. Tai sit se, että just, että voi käyttää ihan suoraa. Että muistelen, että joissakin Resident Evilissa justiinsa, että sä tulet jostain, sulla on hirveästi kamaa mukana ja
ihan dangerilla olet menossa, että seuraava mölli, niin henki lähtee. Sä löydät helaa, mutta sulla on tavarat paikat täysin, sä et voi poimia sitä helaa, etkä käyttää sitä. Niin sit sä joudut menee hirveen matkan jonnekin arkulle, että sä pystyt käyttämään sen hiilinitemin. Aivan niinku siis typerää. Että toi tommonen tavaroiden tipauttaminen lattialle on niinku minusta siinä kohtaa tosi niinku fiksu juttu. Ja toi, että sä pystyt joko käyttämään tai komppaamaan tavaroita. Noin. Tähän kohtaa tosiaan tehdään tallennus ja jatketaan tota. Mun mielestä tulevissa resursseissa saisi muuttaa ton koko inventaar-systeemin. Joo. Tarkoitat siellä niinku millä lailla se pitäisi muuttaa? Onko sulla joku niinku ajatus siitä? Et jotkuthan sanoo, että tää on niinku tämmöistä typerää vaikeuttamista, että kun ei voi kantaa kuin tietyn määrän tavaroita mukana. Ja sit itse tosiaan paljon ressapelejä pelanneena, niin tota minusta tää on nerokas, että sä voit jättää tavaran lattialle. Mut sit se, että sun pitää tavallaan muistaa, missä se on. Ja sitten jos sä tarvit sitä jotain tiettyä tavaraa, se joudut ehkä kulkemaan ihan tolkuttoman pitkän matkan hakeaksesi juuri sen tietyn tavaran. Että arkuissa on se hyvä puoli, että ne tavallaan säilyy ne tavarat siellä arkussa. Menee sitten minne hyvänsä. Siis sillä lailla, ettei olisi rajattu noin pieneen määrään. Joo. Et perinteisestihän tässä on, että vaikeusasteen mukaan on niinku enemmän niitä slotteja. Ja joissakin peleissä pystyy ostamaan näitä, tai siis saa näitä extra slotteja. Mutta tähän kohtaa pidetään pieni paussi. Virkistäkää itseänne parhaaksi katsomallanne tavalla. Mieltään ja itse hakea vähän kahvia lisää ja muuta. Palataan pienen hetken päästä.
Noin. Eiköhän me sitten päästä jatkamaan. Mitäs kaikkea meillä on nyt? No, me voidaan jättää tänne. Tää on varmaan ihan hyvä näin. Paitsi että laitetaan Rebekka sulle nyt se pyssy käyttöönkin. Voi ehkä helpottaa elämää, jos tuo tulee jotain vastaan. Mennään hissillä. Minneköhän me mennään? Ahaa, et sit tullu mukaan. Tule minun mukaan. This way. Roger. Tule Rebekka mun mukaan. Toki on vähän hassu tos kohtaa, jos olisi voinut vaikka radiopuhelinta käyttää, että hei, minne sä jäit? Mentäiskö yhdessä? Oho, jaa. Missä se hissi oli täällä? No kyllä vähän hirvittää, minneköhän tää vie. Kun mä rupesin miettimään, ei mulla vissiin mitään paikkojakaan ole enää kattomatta, että minneköhän tää nyt vie. Jonnekin jännään paikkaan. Jahas. Aiku kiva paikka. Tämmönen lukittu mesta. Okei. Okay. Joku rappuset, mitkä ovat sortuneet, ei voi käyttää. Tämä mesta kuulostaa epäilyttävältä. Mennään varovasti. Pelästyin tot Rebekan varjo. Tää on aina vähän... Jaha! No, niinpä tietysti. Oho! Mikäs tää on? Okei! Ei, en halua lähettää. No, väisty. Siä nouset siinit ihan koskavaa. Selkes, no. Otas lappu pöydältä. On! Lisää Markuksen paljastuksia. This page has been torn out. Joku on repinnyt. Trouble is unlikely, but I closed my babies up the special capsule. But it won't be safe if I hold on to it myself. I hide it in that place. To hide a leaf, put it in the forest. Runoutta. Okei. Okay. Voisko toi... Oota. Split up. Roger. Jääpä siä nyt siihen minuun. Toi nousee tosta nimittäin ihan varmasti ja ihan kohta. Okei. Kiva tommoon ruumis nyt tossa. Roger. Mie en uskalla nyt Rebekkaa kyllä jättää tänne meidän... Oho, pelipäivitys tuli. Pelipäivitys, eli lähdetään käymään takaisin tota... Käydään hakemassa toi juttu, mutta me voidaan ottaa muuten tää matkaa. Otetaan tää tästä matkaa, niin voidaan jättää se sinne huoneeseen. Mhm.
Itse asiassa mä voin ottaa toi kiitosta mukaan. Nyt roudataan kaikki tavarat mukaan ja keskitetään ne. Keskitetään ne silleen. Keskitetään kivasti. Mulla oli joku asia, minkä mä nyt unohdin. Jotain piti kysyä. No, ehkä se tulee kohta mieleen. Missä seinä? Ai. Mutta täytyy sanoa, että tämä tarina on kyllä siis niinku jännä. Jännä, että tavallaan justiisakin tämä, että mistä tämä koko juttu niinku lähti liikkeelle tässä. Ja. Ja sit kun et ole oikeassa kohdassa, niin et voi ottaa sitä tavaraa. Noin, kiitos. Da-pi-da. Apua. Nyt mulla on dilemma. Tää ärsyttää minua. Jaha. Mitäköhän mie nyt tein? Mie jätin sen. Ei kun tosiaan nää on väärinpäin. Tää ärsyttää minua. Minua ärsyttää, kun ne on jo väärinpäin, mutta minä otan muuten ton yhden herpin tästä mukaan varmuuden vuoksi, kun nyt tulee taas tää tämmönen tilanne, että nämä joutuu erilleen. Että mun täytyy toinen niin kuin jättää sinne huoneeseen. Huoneeseen, niin minä kyllä otan me pillyllä kuljen mieluummin, kun se on vahvempi, että sieltä varmasti tulee jotain kivoin mölliäisiä vastaa. En kylläkään tosiaan tiedä, mutta minä aavistelen, että kun me ollaan nyt aika kauan peliä nyt jo pelattu, oltaisiko 6 tuntia suurin piirtein tai 5. Ja kun mulla on nyt edelleen semmonen mielikuva, että tää on niinku tavallaan aika lyhyt peli, niin nyt tää alkaa tuntua jo aika pitkältä, että minun mielestä me ollaan niinku jo loppuvaiheessa. Mutta etään nyt kyllä ei ole tullut mitään kauhean pahoja vihollisia. Nyt tässä kohtaa mie koputan puuta. Nyt alkaa tulee sit varmaan just jotain tosi kivoa takaa. Ja että unohin tuossa alussa mainita, että jos alkaa viimeksi, no niin. Mie vähän ennakoin tätä. Nyt täytyy muuten seurata. Huudelkaa heti. Mulla on itellä tässä striimi auki, että viimeksihän me jouduttiin katkaisemaan lähetys sen takia, että kun tää pleikkarin oma softa rupesi puurouttaa ja yhteys pätki jostain kumman syystä, niin jouduttiin katkaisemaan, että kertokaa ihmeessä, että huutakaa ihmeessä chattiin, jos pätkii, nykii. Ääni, tai mitä tahansa semmoista, mikä ei kuulu striimiin, niin huutakaa ja sanokaa ihmeessä, että osaan reagoida asiaan. Okay. Jääpä siihen nyt siihen, niin mie menen tonne ylös. Ja sie, et nouse siitä sillä aikaa.
Minä on ihan varma, että kohta kuuluu radio, että Billy help! Ihan varppina. Tai jotain. Minne mä tulin? Täällä ei oo ketään. Tuossa on lappu. Mielenkiintoista. Etkö niinku nyt näe siinä sitä vitsin? Noin. Laboratory manager diary. Today under director Markus orders, I change the platform entry code. Kiitos. Tässä onkin varmaan jotain kivaa tietoa. Okei. Okay. Ah. Aika jännä. Se varmaan puhuu noista niistä iilimadoista. Ei, bensaa, ihanata. Mut meidän kaikki ne tyhjät pullot on nyt siellä jossain hitsin Okei, kiva. Kiva homma. Juokse. Tuolla on... Au! No, suoraan sanottuna... Suoraan sanoen toi ei ollutkaan niin ihanaa, koska siinä kohtaa kun mä otin sen bensan, niin mä muistin, että tässä pelissä nyt aina kun on ollut bensaa, niin se tarkoittaa noita iilimöllejä. Ja noihin. One capsule is glowing ja can't carry any more items. Kartta. Kiva. Joo, eli toi kapsule jää nyt tohon, koska mulle ei mahdu. Very nice. Okei. Itse asiassa, paitsi että... Hei, mitä tuolla oli? Tos kimmeltelee joku. No niin, syynä olisi ollut semmonen tyhjä puteli, mistä olisi voinut tehdä pienet koktailit olisi voinut tehdä ja sillai. Nyt mie teen tempun ja mie jätän tän nyt tähän ja mie haen sen putelin, niin tehdään vähän koktaili. Mie nimittäin luulen, että noita varmaan tulee lisää. Ja sit mie mietin, että kun toi iilimölli tolleen räjähtää, että kun täällä on noita, no nyt niitä ei näköjään oo, mutta kun jää noita iilejä, että regeneroituuko, pystyykö se regeneroitumaan se mölli. Ja nyt itse asiassa mulle mahtuu se kapselikin mukaan. Otetaan se. Mitäköhän tänne pitää laittaa? Joo, mutta ei ole mitään pyromaanisia ajatuksia, että jätetään tää bensakin tähän. Mie luulen, että mie tarvin tätä vielä, niin... Missä minä olen? Toi on lukossa. Tuolla olisi safe-mesta. Olen nyt hirvittävän epäluulonen. Ja nyt minä varsinkin olen epäluulonen. Lisää bensaa. Ihan oikeesti.
Tommia käytän saman tien. Oi, puteli. Ja nyt minä jätin ne pensat sit tonne. Onkohan tää muuten? Paitsi että kun tossa on... Onpas tää nyt. Ramppaamista ees sun taas. Tuleekohan niitä ilmölle ja muuten nyt sit kohta ihan urakalla. Otetaas toi. Ei toi, vaan tämä. Aha, menit sitten ovesta. En mie tänne halunnut. Tämä on hassun hauskaa. Taas minä menin oveen. Note to myself. Älä jätä tavaroita oven viereen Resident Evil Zerossa. Kiitos. Aha, ei sitten. Nyt minun täytyy todeta tässä kohtaa, että Rebecca on fiksumpi. Rebecca pystyy ottamaan herppejä ja komppaamaan niitä, mutta Pilly ei voi ottaa pensaa, että se tekee siitä Molotovin koktailiin niin kuin saman tien. Näin. Vaan se pitää tehdä näin. Minun pitää ensin heittää yksi tavara lattialle. Ai, mutta on se komea. Mä luulen, että ehkä nyt komeudella ja noilla harteikkailla hartioilla saa nyt tämän asian anteeksi. Mut mie noi pensat kyllä tai jättää tohon paitsi. Joo. Otan tosta inkripponit otan kyllä matkaani. Joo, ovenavaussimulaattori kyllä. Mutta päärinappi voitais itse asiassa ladata. Toi on aika kivan kuulonen ääni. Okei, eli toi ovi on lukossa, eli mun on pakko mennä tonne. Tonne, noin. Rebecca on tuolla ja tuolla oli hirveä kasa noita lukittuja ovia. Nää näyttää, että nää on niinku jotenkin yhteydessä tolleen toisiinsa. Toi yksi huone, tommonen ihan hassu huone, tommonen kulmikas. Onks toi nyt viiskulmio? Y-K-K-N-E-V-I. Joo, viiskulmioinen huone tossa niinku keskellä toista huonetta näyttää erittäin epäilyttävältä. Joten mie otin inkripponit. Niitä oli vissiin vaan yksi. Ei ku 6. Mie tajan tallentaa tähän kohtaan. Mie olen nyt niin epäluuloinen tästä, kun me ollaan erillään, että kohta tiiättekö tulee joku maanjäristys ja tai joku vitsin mölli tonne huoneeseen, missä Rebecca on pelkän pistoolin kanssa, niin mie tallennan tähän kohtaan varmuuden vuoksi. Ja itse asiassa mie voin ne inkripponit jättää tähän näin. Mie tarvin niitä tonne mukaan. Sinne tuli nyt vähän hiljasta sinne chattiin. Työ vissiin nyt kauhulla jännitätte tässä, että mitä tässä tuleman pitää. Mie oon miettinyt, kun tässä ei oo nytte... Täältä kuuluu outoja. No niin. Nousetteko niinku ylös nyt vai hetken päästä? Onks toi ovi lukossa? Vai jatkaisinks mie tästä vaan matkaani? Te voitte lepäillä siinä vaikka.
sen hetken. Mie kyllä haluun noin haulikon panokset tuo. Okei. Eli ne on elossa. Koska saattelitte nousta? Noin. Ehkä nyt kun mi otan nämä panokset, niin työ nousette eloa. Tuolla olisi nimittäin joku paperi. Nyt mä tiedättekö, sniikkailen niinku Snake. Te olette hyvin syvässä unessa. Te ette huomaa, kun mä meen tästä. Te ette huomaa, mulle ei edes kengät kopsu. Noi, pen! No! Noin. En ollut Snake. Ei onnistunut. No, nojaile siihen nyt sit vaikka siihen polveen siksi sen aika. Anteeksi, varmaan rikoin taas teidän korvat. Pahoittelen. Okei, eli... 78. 4. Miksi toi 4 on tolleen punainen? Eli tää Markus, niin hänellä oli ilmeisesti todellakin niin kuin jonkinlainen pakkomielen noiden iilimatojen suhteen, jos on niin kuin 70-luvulta asti tutkinut niitä. Ja nyt eletään vuotta niin kuin 97 ja se on 10 vuotta sitten kuollut, että se on niin kuin vuosikymmeniä tutkinut niin kuin iilimatoja. Hetkinen. 4 tuplaa numero. Eli 8. Ja vähän lost niinku vähän tai lost on niinku kadota. Eli kadota 2. 6. Eli 4, 8, 6. Nyt minä laitan nämä kyllä ylös johonkin. En niitä muista hetken päästä kumminkaan. 4, 8, 6. Kadota puolet. 6:sta puolet on 3. Tuleekohan tästä nyt joku kryptinen numerosarja, mitä mä tarvin kohta? Mihinköhän mä tarvin sitä? They also teasing cannibalism. Okei. Okei. Mielenkiintoista. Kauheeta. Okei, eli nytten oltiin tehty noita vitsin iilimatokokeita ja hän sit niinku dumppasi sinne niinku yhden työntekijöistään. Okei. Tänään he alkoivat matkia minua. Ne tunnistavat isänsä. Mahtavia lapsia. Kukaan ei vie niitä minulta. Okei. Mikäs? Siinä sitten. Nouset siihen nyt ylös. Vai nousetko niinku hetken päästä? Kuinka iso tää huone on?
Alright. Toi ovi on lukossa. Tuo palaa punainen valo. Mä en nyt tykkää yhtään tosta kaverista, kun se nojailee tohon vitsin polveensa tossa. Mä tiedän, että se nousee ihan justiinsa. Kohta kumminkin hyökkää mun selkää halailemaan. Mä en tykkää yhtään. Jaha. Okei. Tonne pitää laittaa jotain. Looks like the some kind of chemical. You need a container carry it. No, ei toi kaveri tosta vissiin nouse. Pötköttele siellä siinä. Siellä voit päättömänä olla siinä. Mitäköhän nää on? Siellä on jotain. Jatketaan tänne. Hei! Nyt! Jaha. Morkamin! Komma härvaa! Tulkaa tänne. Joo. Siihen samaan läjää vaan kaveriska. Tuossa olisi tyhjä puteli. Investigators report. Dr. Marcus, co-founder of President Spencer of Umbrella Corporation, disappeared. Aha! 20 vuotta sitten. Okei. Mut siinä jossain ne puhuu, että 10 vuotta sitten. Muistanko mie nyt ihan väärin? Nyt saa sanoa chattiin, kun te muistatte, kun oli se valkotakkinen kaveri ja veskeri, kun ne katteli niitä valvontakameran kuvia, niin sehän sanoi siinä, että 10 vuotta sitten tapahtuu jotain ja nyt minä annan kostoni Umbrellalle. Muistaaks minä nyt ihan omiani? No sit noin niinku noi vuosiluvutkin täsmää, kun minä ihmettelin, kun oli niinku 70-luvun lopusta, että oli niitä tutkimuksia niistä iilimadoista. Okei. T-virus prototype called progenitor. No joo, niinhän tuolla äsken sanottiinkin jossain, että todisteita siitä, että vuosia on käytetty yhtiön noita työntekijöitä koekaniineina. 20 tapausta ainakin. Okei, en mä tiedä missä hän on nyt. Ja tutkimus niinku rullaa eteenpäin edelleen. His experiment lives and continue to grow in the dark. Those things, the fruit of his research, they fill this facility. Ja loput puuttuu. Aiku kiva.
Miepä otan nyt tän putelin mukaan ja missäs meillä... No nyt meillä ei oo taas tilaa mihinkään. Mihinkäs me jätettiin ne pensat? Noin saa pötkötellä tossa. Hei. Tässä on ovi, joka on lukossa. Siinä on silhuetti Markuksesta ja sit siinä on joku tommonen ihme juttu. Tohon pitää laittaa varmaan jotakin. Jotakin pitää laittaa, mutta pääseekö täältä nyt mihinkään muualle? Ei. En nyt kyllä noita lukittuja ovia kokeillu ollenkaan. Okei, täällä on jotain. Hirveästi on näitä spraypulloja kylläkin. Mut tässä on nyt tää, mie voisin lähettää jotain tuolle Rebekalle tonne alas. Mitä mie lähetän sillä? Tonne tarvii jonkun kapsule. Onko... Mä oon varmaan nyt missannut jonkun tavaran. Katsotaas. Voisiko täällä hississä olla joku san? En halua lähettää mitään. Miepäs peruutan vähäsen. Nyt tää oli tää ihan pöljähuone. Noin. Ei mulla täällä ollut pensaa. Missäs huoneessa oli pensaa, mitä mie jätin? Okei. Eli täällä ei oo pensaa missään. No. No sit mie jätän nää tähän näin. Nyt tässä... Hei! Kyllä ei mulla vissiin tänne pitänyt mennä. Eiku täällä oli pensa. No niin tietenkin. Tää on muuten tyhmä juttu. Täytyy sanoa. Tää on lukossa, ei saa auki. Et sä niinku näet tavaran, mut jos sä et poimi sitä, niin se ei tuu tonne itemi valikkoon. Hetkinen, nyt mulla ei oo... Joo. Tehäs vähän lisää molotoviini. Mut nyt meidän täytyy tää hetkeksi tipauttaa tohon lattialle, että me voidaan tehdä sitä molotovia. It's locked. No joo. Kyllä nyt on molotovia. Vaikka muille jakaa. Mut siis siellä oli joku sisällä. Tossa on muuten joku nappi. Mitäs siitä tapahtuu? There is a button.
Okei. Jaha. Aika kiva. Muuten tiedättekös nyt mitä? Mie nimittäin luulen. No, siellä pötköttelet siellä edelleen. Meidän täytyy nyt laittaa Rebekka tuolta alakerrasta nyt matkaa. Sen pitää mennä tappaa toi ihana mölliäinen tuolta. Eli laitetaan sille nyt vaikka ihan ekana noita sinne matkaa. Mä voin varmaan muuten lähettää vain yhden tavaran kerrallaan. Tehdään näin. Seuraavaksi ei sanota, että mulla ei ole tilaa sille, kuin tietysti. Se kapselikin muuten mahtuu mun matkaa. Miepä laitan sen myös. Jos toi Rebekka pystyisi sille kapselille vaikka jotain tekemään. Mutta ennen... Mie oikeesti kyllä nyt tallenna, jos mie lähden jotain iilimölliä tonne tappamaan, niin mie tallennan. Nimittäin mie vähän epäilen, että saattaa ehkä kuolema korjata. Hyvässä lykyssä. Noi. Katos, kappas. Kukas se siinä pötkötteleepi? Joo, siis se kaveri on herännyt tosta. Ja Rebekka on ampunut sen. Onks mun mennyt panoksiin? Näköjään. Aika näppärä likka täytyy sanoa. Se on ampunut sen tohon noin, kun se on noussut. Aika kiva. Kun mie nimittäin mietin, että mitäköhän muuten jos Rebekka jättää tänne ilman asetta, tuleekohan kuolema? Aika vänkä juttu. Kun mie aavistin, että toi varppina tosta nimittäin nousee. Okei. Eli tää ei aukene. Se on sinetöity jollakin. No. Se iiliäinen saa olla siellä, olkoon siellä. Mut nyt me lähetään kokeilee, saadaanko myö missäköhän se nyt on. Tuolla on toi. Mistä me tultiin täältä? Minun täytyy todeta, että nämä iiliäiset, kun ne on aika kestäviä. Ja tää... No joo, missä se on? Come over here!
Noni. Kivasti se meni muuten tolleen maihin. Tosta me tultiin. Hyvä, ei menetetty yhtään helaa. Mie nimittäin pelkäsin, että toi... Hei. Mitäköhän kemikaalia siinä on? Tässä on ovi. Okei. Aha, siinä on joku numero. Aha, tääkin ovi on lukos. Ja siihenkin pitää laittaa joku tavara. Ei tässä nyt ollut meille mitään iloa eikä hyötyä. Täällä on ovet lukossa. Kun mä ajattelin, että täällä on, täältä saa jonkun tavaran, millä toi pääsee eteenpäin. Täällä on kaikki ovet lukossa ja tässä on vaan herbejä. What should I do? Sitten olisikohan tätä komppaamaan mihin. Ei. Mitä tän kemi... Stripping agent. Stripping agent. Jaha. Mie mietin, onkohan mulla nyt ongelma. Miten minä pääsen eteenpäin? Minä olen nyt missannut jonkun tavaran jossain. Mitäköhän minä olen nyt missannut? Ei täälläkään nyt niinku mitään näy. Nyt se on tota... Se on lähettävä tota... pillyllä tutkimaan. Minä olen nyt varmaan missannut jonkun tavaran jostain. Minä nimittäin mietin, että ei tää ei oo, voi olla suunniteltu silleen, että tota... Että riippuu tyypistä, kuka tulee tänne ylös. Minä olen nyt ihan varppina missannut jotain. Täällä on hirveästi nyt noit. Operate table. Haastavaa. Nyt minä olen täällä huoneessa. Ja toi ovi on lukossa.
Joo, no ei kannata, jos se on täynnä kaasua, joka on vielä myrkyllistä, niin ei ehkä. Ei ehkä joo kannata. Minä olen nyt jotain jossain missannut. Miten tää pilli muuten pääsee täältä pois? Miten minä pääsen täältä pois? It's locked. Aha, sitä ei tarvi painaa enää. Jaha, mennään tänne. Toi oli lukossa. Ei voi hypätä alas. Mitenköhän ton yhden lukon saa auki? Eipä täällä ole hirveästi vaihtoehtoja nyt. Pystynköhän mie saamaan Rebekankin tänne ylös? Jos mie laitan tän. Laitan tän sinne alas ja pistän Rebekan tulee tänne ylös, ellei mä pysty sit hyppäämään itse tonne alas. Kokeillaan se, kun mentiin nyt tänne huoneeseen. Sit muuten huikatkaa, jos näette jotain kiiltävää. Okei, joo, ei pysty tästä. Kolutaas nyt tää huone tästä. Samalla mie on varmaan unohtanut tänne jotain oleellista tavaraa. Ei. Tuolla on vissiin se hissi, joo. Muuten jos teillä on... Ei, en halua lähettää nyt mitään. Ei kun haluanpas, toihan mun piti lähettää sinne. Mä kyllä mietin, toi on noin pienen näköinen, näinköhän... Joo, ei voi laittaa. Okei, ei ollut sekään nyt sit ratkaisu tähän hommaan. Toi oli nyt puhas vahinko suoraan sanoen. Toi oli puhas vahinko. Noin. Ehkä tällä nyt löytyi ratkaisu. Me päästään Rebekalla ainakin nyt eteenpäin. No se zombin ruumiskin hävisi tosta. Pädepädepä.
No siitä ei ole hirveän kauaa, kun on tallennettu. Mie aloin vaan tässä nyt miettimään, että Rebekalla on pelkkä tämmönen pistooli, että toivottavasti ei nyt tule mitään enemmän ja vähemmän kivoja otuksia tässä sit vastaan. Mut hei. Multahan nyt... Joo, tää tuli tyhjäksi. Mitäköhän siihen pitää laittaa? Menisköhän tää tähän? No menishän tuo. Ja lukkokin aukesi. Nyt täytyy sanoa, että on kyllä aavistuksen pientä sattumaa. Tämmöset huoneet on epäilyttäviä. Tuolla kimaltelee jotain. Mie kyllä nyt tutkin tän huoneen ensin. Tosta saa inkripponeit. Rebekka voi ottaa tosta pistoolin panoksia. Inkripponit voi olla tossa. Täällä on tämmösiä jännän näköisiä huoneita. Okei. Input recoil. Okei, mikäköhän toi jo? There's something else. There's something written in back of photograph. To James, to commemorate your cred... Toi on vanha kuva vuodelta 39. Ketäköhän kaikki siinä nyt on? Hirveä kasa jengi, eli valmistujaiskuva ilmeisesti, joku todella vanha. Valokuva-albumi. Guy must be Marcus's son or grandson. Joo, eli se nuori kaveri ilmeisesti. Toivotaan, täältä ei nyt tuu mitään hirveitä mörköä. Varautukaa kiljahduksiin. Minun pelottaa. Hiljasta on. Minkäslainen huone tää on? Okei. Where am I? Toi muuten hiipi hiljaa. Stay down. Toi toinen tuli ihan tiiättekö niinku puskista. Kuolit siä. Taisit kuolla. Onks teitä lisää? Petollisia tommoset hiljaa hiipivät zombit. Minunkin askelista kuuluu niin karsee meteli, että miten työ voitte tulla tolleen ihan hiljaa? Can't carry any more items. Mut mikä tää on? Tää on niinku joku tämmönen juttu. Vähän niinku, olisiko tää joku sulake? Cable car moving again. Oh, joo, tää on sulake. Tää on sulake. Mut nyt mun täytyy, mie jätän tän, että mie saan ton. Noin. Karseita tommoset hiljaiset zombit. No ja nyt me lähetetään toi toinen jutu tolle
pillylle sinne yläkertaan, niin se pääsee siihen yhteen lukittuun huoneeseen. Sieltä varmaan löytyy sitten jotain kivaa tavaraa. Mun täytyy kyllä todeta, että tällä easy-tasolla saa kyllä aika paljon noita hiilin itemeitä. Mut sulake. Sulake niin kuin cable guard, eli tämmönen vähän niin kuin kondola tai tämmönen niin kuin vaijerihissi, minne missäköhän sellainen on. Jee. Mut onneksi nää puslet ei oo nyt ollu ihan hirveen vaikeita, et ainoa nyt oli toi... Mie jätän tän nyt kyllä, en jätä tähän. Tai johonkin toiseen paikkaan. Oliko se täällä huone? Täällä huoneessa on nyt toi... Tämä. Mitäköhän kivaa täällä on? Toivottavasti jotain oikein mukavaa. Sinusta kuuluu kyllä vahva ääni, mikä lienetkin. Ei näy mitään. Viittisitkö tulla vähän lähemmäs? Mä en viitti nimittäin kävellä sun syliin. Eli sinä tulet lähemmäs. Tule. Ei, kun sinä tulet maata pitkin muuten. Ilmankos kesti niin kauan. Onkohan teitä enemmänkin täällä? Kivoi tämmösiä lokeroita. Suoraan sattuu, mie en tykkää nyt yhtään tästä kuvakulmasta. Tuolta ihan varmana joku tulee vitsi halailee, kun mie otan tän. Ainenkaan se ei näe ketään tänne kulman taakse. Hirveästi panoksi. Otetaan sinne omat can't carry. Niinpä tietysti. Siellä joku sievässä paketissa. Miksi minä olen nyt jotenkin epäluuloinen? Oletko sinäkin vähän epäluuloinen? Kattelet vähän siihen malliin. Siinä oli jonkun jalat. Hirveästi nyt jää tänne kyllä pistoolin panoksi. Täytyy katsoa, jos tulee takaisin päin. Nyt piti mennä sinne, missä se yksi halailee sitä polvea. Mie käyn siellä, niin mie sit katso, jos mie käyn hakemas noi... Oliko se tää huone? Joo, täällä on tää polveen tuijottelija. Hetkinen. No, sä oot siellä. Väärä nappi. Mikä tää muuten on? Tää menee muuten tohon. Aavistelin, että tässä on vähän tämmöstä. No sehän tuntuu niinku sopivankin siihen. Noin.
Miten minusta tuntuu, että toi kaveri nousee heti, kun minä avaan tämän oven? Niin kuin näin. Noni. Breedin room key. Okei. Ai penteleen. Mene hiitee siitä. Pääs yllättämään. Come over here. Anteeks muuten, jos taas rippasin teidän korvat. Hetkinen, katsotaas. Aika kivan näköinen avain. Tää menee nyt sit varmaan siihen huoneeseen, mikä on lukittu. Ootas tota tonne. Mitäköhän kivaa siellä on. Joo, tonne mie jätin nyt liudan panoksi. Mulla on vissiin nyt edelleen täynnä, ku... Joo. Nyt tehdään temppukävyä tota... Mulla on, mie on ihan fine. Mie on ihan fine, ei oo mitään hätiä. Meneks mie vaan nyt oikeeseen osoitteeseen? Joo. Käytetään avain tähän ja... Joo, en tarvitse sitä enää, voin heittää sen pois. Now the breeding room. Kuinka kohan kauan on muuten edellisestä tallennuksesta, kuka muistaa? Kuka muistaa? Mie nimittäin, minun nyt vähän hirvittää, että mitäköhän tuolla huoneessa on. Siellä voi olla nimittäin ihan mitä vaan. Mie teen tempun, mie käyn hakemassa nyt noi pistoolin padit. Mulle tuli vissiin yksi paikkakin vielä nyt tilaa jo. Mie käyn hakees pistoolin panokset, mie lähetän ne Rebekalle alakertaan ja käydään tallentaas. Niin sit mennään kattoo mitä kivaa tuolla huoneessa on. Joo. Mie tässä samalla yritän nyt vähän ruveta muistelee, että mitä on missäkin. Tää on vähän... Mie yleensä hahmotan nää pelit silleen semi hyvin. Tosta otetaan noin. Siellä nyt kattelet sinne maahan. Mitä siellä kattelet? Terve, Piin! Ihanaa pitkästä aikaa. Joo, nyt pääasiassa zombeja tässä nyt on löylytelty. Minua epäilyttää nuo jalat. Näinköhän tuolta joku vitsi pomppaa, kun minä otan nämä panokset. Pitkästä aikaa. Mitä sulle kuuluu? Et itelle tota kuuluu ihan... Hyvää. Ainoa, että työviikko on ollut vähän raskas. Niin tää tämmönen möllejä ampuminen mielellään niin, että päät lähtee irti, on oikein niinku rentouttavaa puuha tällä hetkellä. Ja niin, tää huone on niin epäilyttävä oikeesti. Mä olin ihan varma, kun tosta kävelee, niin joku vitsi hyppää jostain niinku niskaa. Noin. Nyt lähetetään Rebekalle vähän kuteja alakertaa. Ihan hyvää. Vedin Life of the Strange 2 ekan episoden läpi. Muuten ihan jees. No se on kiva kuulla. Niin mietin, että siullakin kun on noi opiskeluhommelit alkanut nyt taas näin syksyllä, niin sekin oot varmaan arkisin aika kiireinen. Noin, nyt käydään tallentamassa ja
tallentamassa ja sit mennään kattoo sinne yhteen hassun hauskaa huoneeseen. Mulla on nyt ihan semmoinen kutina, kun tässä ei ole nyt tullut mitään pahempia vastaan pieneen hetkeen. Pieneen hetkeen, niin että kohta varmaan taas rytinää ja ryskettä sitten piisaa sen kieestä. Mie muuten mietin, että kun tiedän, että toi Ellu ties kertoa, että tuossa esimerkiksi Resident Evil vissiin 7:ssa noi vastaan tulevat möllit, niin niiden jotenkin vaikeustaso riippuu siitä, minkä vaikeustason on ottanut, että ne on kestävämpiä ja muuta, ja sitten niinku tavallaan ehkä niiden tyyppikin saattaa vaihella. Niin mietin tässä, että noin. Niin tulihan se sieltä. Mie jäin oottamaan. Ihanaa naputusta. Noin. Nyt lähdetään kattoo, mitä siellä yhdessä huoneessa on. Ai, sinä opiskelet öisin. Eikö se öisin nukuta? Kuinka sinä jaksat koulussa olla, jos sinä öisin valvot? Tämä huone on kyllä niin epäilyttävä. Olemme Breedin ruumissa. Tuleekohan täältä mitä vastaa? Tuossa ainakin häkkejä, kettinkejä. On ihan hiljasta. Uskallanko liikkua? Lisää häkkejä. No! Anteeksi. Oi, nyt täytyy tasata taas pulssia. Ai kun teitä ihania otuksia. Teitä ihania otuksia. Minä vähän tässä nyt jo niinku oottelin. Mhm. Mun täytyy nyt kyllä todeta, että mie on varmaan pelannut liikaa näitä pelejä. Että kun on pelannut näitä, siis ressoja. No käytännössä katsottu melkein kaikki, kun on pelannut läpi, niin tässä on aika niinku samoja kaavoja. Nyt tää alkaa olla, tiedättekö, vähän... Tulee itselle nyt ihan semmoinen olo, että nyt mie annan teille kuvan, jonkinlaisen kuvan varmasti, että... Nimittäin tää on ihan oikeesti niinku blindi. En oo koskaan pelannut tätä. Mut silti mie jotenkin tiedän, mitä odottaa. Se on vähän tylsää. Ehkä. En tiedä, mitä te olette mieltä. Juu, PRP vaan rauhassa. Tätä jatketaan vielä varmaan jonkun aikaa. Jonkun aikaa jatketaan vielä. Mulla on kyllä tosin huomeen työpäivä, että ihan tolkuttoman myöhään ei nyt tätä tänään pelailla. Okei. Tässä on nyt näköjään kuvauksia. Amphibia. Infected frog with the virus. Aha. Usefulness of our bow is limited. Eli ei järin mammalia. Progressive virus was merged monkey. Okei, okay, eli nää on sitten niitä apinoita. However, they are unsatisfactory as weapons. It doesn't seem no progress can be made without making human at the base organism. Okei, no siinä on varmaan syy, minkä takia ne alkoi tekemään niitä ihmiskokeita sitten, että vain todettiin, että ei näistä elukoista ole niinku mitään hyötyä. Noin.
Okei, mut nyt me saatiin muuten toi juttu. Saatiin toi juttu. Meidän pitää lähettää se muuten Rebekalle. Tämä menee nimittäin siihen yhteen oveen, kun se sanoi, että se puuttuu. Hetkinen, missäs se on? Onko se tossa? Juu. Mut mun täytyy kyllä nyt miettiä tota ehkä jatkossa, kun... Mut tää on niin sanottu klassinen. Tää on klassinen vanha Resident Evil, jossa nämä puslet, kun ei nää oo välttämättä mitään päätä huimaavia. Jos on puslepelejä pelannut aiemmin ja varsinkin näitä Resident Evil-tyyppisiä pelejä, joissa tää pusle on tätä, että vaihda tavaroiden paikkaa tyyliin, niin ei ne oo kauhean monimutkaisia. Noniin. Nyt se hissi tuli takas ylös, niin lähetetään tota toi sinne. Nyt täytyy katsoa, mihin ovee tää kävi. Mut toi oli muuten tota... Aa, se käy toho, hei! Se on toi huone. Me varmaan tota... Itse asiassa nyt mie poimin muuten tän mukaani tästä. Can't carry any more items. Mitä mul nyt on sitten? No... Niin. On ok. Väärä suunta. Täällä oli se ovi. Noin, ja nyt te tota... Muistetaan se. Kokeillaan 4. Kahdeksan. 6 3. Nonni. Tämä oli helppo. Tämä oli helppo. Now this is more like it. Mistä tykkäät? Billy, I found an aerial cable car. We can get out of this place. Wait there, I'm coming. Roger, the sooner we get out of here, the better. Out. Mitenköhän sie tuut tänne, tämmönen kysymys. Siellä nimittäin varmaan olisit jo täällä noin niinku muuten. Hempädepä. Tutkitaas karttaa. Hetkinen. Toi on lukossa. Toi on lukos. Tossa on joku kytkin, mutta saakohan sen tuolla liikkeelle? Aha, tossa on reikä. Jos oli reikä, oliko tänne jotain muuta? Ei. Hämynen toi aita tossa. Tuommoinen jännä aita. No, kytketään. Lähtisiköhän tästä tota virrat päälle tohon masinaan tai johonkin? Au. Aha. Au! Juu. Niinpä niin. Niinpä niin. Mennään rappusia pitkin.
Olemme täällä. Missä on Billy? Et viittis tulla tänne. Sanoit tulevas. Missä sä oot? Mie veikkaan, et me ei varmaan tänne enää tulla, niin mie taian poimia tästä muuten ainakin. Tämän mukaan. Siellä hyllyssä oli. Siellä hyllyssä oli toinen. Tässä hyllyssä. Otetaan sekin mukaan. Minusta alkaa nimittäin tuntua, että alkaakohan kohta olla, tiedättekö, loppurytinöitä vaille valmis tää peli. Selkä. Kiva kun olet selkä. Kiva kun olet täällä. Mie mietin, että nyt on vähän, chatti on ollut vähän hiljainen nyt tässä, että on vissi ollut niin kovaa jännitystä nyt tää pelailu, että tota ihmiset jännittää ja kattelee siellä hiljaisuudessa. Nyt me mennään Rebeccan luo, paitsi että hetkinen, tiputettiinks, joo, me tiputettiin se vitsin toi piu se huuksokki. No, niinpä tietysti. Meidän täytyy se käydä hakemassa. Come on. Roger. Ei kun sehän on tässä. Se on tässä, ei yhtään sen kauempana. Yes. Hetkinen. Hetkinen. Silence is valid option. No, ihan joo, kuinka vaan. Ei se minua ei haittaa lurkkailu, että jos joku niin haluaa tehdä, niin se hänelle sallittakoon. Niitä kaksi paikkaa tarvii. Mahtuisko? No ei tää mahu sulle. Onpas tää nyt vaikeeta taas. I'll go alone. Roger. Sori, mä jätän nyt sut tähän näin. Sä oot varmaan nyt ihan turvas tässä. Mie käyn tuolla, kun täällä oli se kolo tai paikka juttu. Missä se oli tässä? Mut kivasti tosiaan tota noi kartoissa, kun on noi merkit, että jos ei niinku niitä hokais, niin mie veikkaan, että tota kauhean vaikea olisi tää peli. Haulikonpanoksia. Okei, joo. Noin, ovi on auki. Onks toi joku skiini Rebeccalle? What you mean? Siis Rebeccalla on tota kostumevaatteet, jos sä sitä meinaat. Et hänellähän on tavanomaisesti on se semmonen Starsien se semmonen medikin univormu. Hetkinen, sulla on se sulake. Se voidaan muuten laittaa tähän näin. Okei, okay, nothing happened. Missing output recoil.
Jaha. Mistäköhän sen saa? This way. Okay. Oho. Ootas, mitäs kaikkea rompetta meillä nyt on? Pidetään noin nyt mukaan. Käyväs tuolla alhaalla. Meillä nyt puuttuu niinku joku juttu. Me ei saada mööpeliä niinku vissiin liikenteeseen. Oh! No niin, sehän löytyi siitä. Aikana. Joo. Jaa, se ei aukea. Mutta mä joudun pistämään mun huoneen uuteen uskoon. Heippa. Siivoushommia näin ilta myöhään. Mut ihanaa, kun kävit piipahtamassa pitkästä aikaa. Ja mukavaa viikonloppua sulle. Miekin luulen, että on nyt 2,5 tuntia tänään pelailtu ja pitäisi ehkä huomisellekin vähän jotain jättää, niin katsotaan, miekin varmaan pistelen kohta pillit pussiin, kun on huomenna työpäivä, niin täytyy käydä ajois nukkumaakin. Mut mä en nyt vielä, mä en malta. No niin. Asiaa. Asiaa. Nyt meillä on kaapeli kärrissä virtaa. Voitais tallentaa. Ihan mie mietin, että siltä varalta, että kun mie mietin nyt kaikkia niitä tavaroita, mitä me ollaan jätetty tonne kauhean kauas taakse. Niin siltä varalta, että jos me vaikka kohta niitä vaikka tarvitaan, niin et meillä on tosiaan raketin heitin jätettiin sen tonne kauas taakse, että no, voi kamera, kameramies. Hyviä kameramiehiä on nykyään vaikea löytää. Noin, lähetään Rebekka lätkii täältä. Jaha. Raivoapina, au! Noni, pilli näytä sille. Aha. Eikä. Eikä. Ja apua. No niinpä tietysti. Pala. Jaha. Okei. Virrat lähtivät syystä, että voi itku. Minne se ukko meni? Minne pilly hävis, hei? Arvatkaa, veikö se haulikon ja kaikki kivat tavarat mukanaan? Voi, sillä oli noi inkripponitkin. Very nice. Jaha, täällä on käynyt joku iilimatoterroristi. Ilmeisesti se äskeinen mölli, minkä minä tapoin, niin kävi vetää kahvan irti. Very nice.
Mutta tää onkin kiva homma, nimittäin toi pilly vei mukana on myöskin noi inkripponit. Mut eipä toi nyt haittaa, me ollaan hetki sitten tallennettu, niin ei haittaa. Noin, nyt meillä on virtaa, mihinköhän me nyt lähdetään ilman Billiä. Voi kuvakulman vaihto, kun tossa niinku on kolme kuvakulmaa niin lähekkäin, niin toi ohjaaminen on mukava. Tossa istuskelee joku kaveri. Silloin pyssy. Silloin pyssy ja erittäin kiva sellainen. Aiku ihanaa. Nousetkohan se pystyy siitä. Ja siinä on vielä kutejakin. Otetaanpas se käyttöön, nimittäin mie epäile, että toi nousee tosta, nimittäin nyt pystyy varppi. Mut minkälainen kaveri kuukahtaa Magnumi kädessä? Tämmönen typerä kysymys. Olet ansainnut trofin laboratory complete. Uskallanko me liikkuu? Okei, eli tällä pääsee takaisin, eli no worries. Minä nimittäin just mietin, että meillä jäi ihan hirveästi nimittäin muun muassa näitä Magnumin panoksia tonne taakse ja sit se huuksokki, jos me vielä sitä mahdollisesti tarvitaan. Ootas. Minä otan noin hööpit tosta kyllä mukaan, me saatetaan niitä tarvita. Tehdään tämmönen kahden herpin miksi. Noin. Okei. Missä me ollaan? Okei, eli tämä on lukossa toiselta puolelta. Tästä menee rappuset johonkin. Minä nyt vähän nuohoon ton nurkan, kun minä en nähnyt mitä siellä oli. Minulla on erittäin turvallinen olo tämän Magnumin kanssa. Tällä hetkellä. Täällä tuulee. Otetaan tuosta vähän pistoolin panoksia. Missä minä olen? Toi ovi olisi auki. Mitäköhän siellä on? Kiva, kun ei ole nyt karttaa, ei yhtään mitään ajatusta, että minneköhän päin pitäisi mennä. Minä luulen, että myö hetki vielä jatketaan. Ja... Oi, kiva. Tämä on mun tutun näköinen paikka. Hi, you Herbury. Hi, terve vaan. Tervetuloa konsolin striimiin, joka alkaa olla ehtoo puolella kylläkin. Oi kartta. Ihana kartta. Tänne kannatti tulla. Okei.
Olen tehtaassa. Ja tässä on seivauspiste. Tosiaan minä luulen, että tää on ehkä hyvä kohta. Can't carry any more items. Jätetään tähän nyt näitä hiilinitemeitä. Tässä on kyllä aika paljon näitä inkripponeita loppujen lopuksi. Kyllä minua nyt tässä kohtaa peliä ehkä ihan aavistuksen kaduttaa se, että minä olin vähän nyt tämmöinen mammari ja minä otin easy tason ihan vaan siksi, kun mulle on kerrottu, että tämä peli on Resident Evil-sarjan yksi vaikeimpia. Ja mun pelityyliin ei oikein kuulu semmonen, että peli ei saa olla minulle liian haastava. Minusta semmoista peliä ei ole kiva pelata, eikä sitä myöskään ole kiva katsella. En koe olevani niin taitava pelaaja, mutta minä luulen, että jos mietit peliä striimailen joskus uudestaan, niin mahdollisesti otan vähän vaikeamman vaikeustason. Mutta tosiaan, Jerperi, ollaan tässä vähän niin kuin lopettelemaan päin. Lopettelemaan päin, mutta mennään vähän matkaa vielä. Onpas tää muuten jännän näköinen kuilu. Jotenkin vähän tutun oloinenkin. Ja tosiaan, tässä kohdassa on muuten jotain tuttua. Et näissä on vähän tämmösiä tutunoloisia elementtejä, täytyy sanoa. Tuskin maltelee jotain. Avaimet. Giant humanoid being suspended the bioorganic fluid inside a capsule. Ihan kun minä olisin kuullut jotain. Wow! Se ei kuollu. Joo. Onneksi minulla oli magnumi, ei olisi pistoolilla paljon naurattanut. Aiku kiva. Missä se oli? Tuolla oli save room. Minä nimittäin luulen, että tosta nyt oli hirveän lyhyt aika, kun äsken tallennettiin, mutta noit inkripponeet nyt tuntuu riittävän, niin hetkinen, oliks ne mulla mukana? Ei. Mihinkäs kohtaa mie ne laitoin toho? Tallennetaan tähän kohtaa ja jatketaan huomenna. Tänään tehtiin todella hyvä progressi. Progressia päästiin hyvin eteenpäin. Ainoa minun nyt harmittaa se
se niin sanottu lamppupusle, että kun mien sitä nyt niin kuin en älynny vihjeistä huolimatta. En sit tiedä, että voi olla, että mulla on saattanut jäädä joku faili jonnekin, tai sit mien on lukennut. Mutta lopetellaan tähän. Ja tosiaan huomenna kello 6 jatketaan tätä peliä. Me luulen, että me aletaan olemaan voiton puolella, kun tätä on nyt pelattu jo sen verran useaan otteeseen. Mutta huomenna me mennään peli läpi. Kestää se sen sitten, mitä kestää. Ja tosiaan, jos et ole aikaisempia osioita nähdy, mistä juuri äsken mainitsin, ne löytyy meidän YouTube-kanavalta. Kannattaa käydä sieltä kurkkaamassa. Et meidän jokaiset lähetykset, niin ne menee sellaisenaan suoraan YouTubeen. Ja noin, nyt tuli chattiin vielä linkki. Käykää klikkailemassa sieltä videoita, että jos tulette tänään ekaa kertaa katsomaan tätä Resident Evil Zeron läpipelailua. Ja Laura kiittää näin perjantai-illasta. Kiitos teille kaikille ihanille, ketkä olitte siellä juttelemassa tai sitten muuten vaan hengailemassa ja kattelemassa pelailuja. Ja huomenna jatketaan. Laura kiittää ja kuittaa. Nähdään taas pian.